vaan tota, mä ajattelin tänään tehdä teille tämmösen, mitä mun laukusta löytyy videon. Ja mun laukku on tosiaan ihan tämmönen perusmusta HTM:ltä ostettu laukku. Tässä on tämmöset lyhyet hihnat ja sitten on tommonen pitkä hihna, että saa pitää valolla. Ja tää on ihan tää laukku, koska tää on oikeesti tosi tilava. Ja täällä on tota kalenteri. Mulla on ollut ennemmin semmonen Ifalorin pieni kuvakalenteri, mutta se tuppasi jäämään vähän liian pieneksi. Niin mä oon ostanut sitten tämmösen isomman, minne mahtuu kivasti paljon kaikkia merkintöjä. Sitten tää on tämmönen kukkavihko. Ja täällä on blogijuttuja pelkästään täällä vihossa. Että tänne mä kirjoittelen, jos tulee mieleen jotain postausaiheita tai suunnittelen postauksia tai jotain. Eikä ole sitten kodetta lähellä. Sitten mulla on penaali. Tää on sama, mikä mulla on ollut koulussa. Jos olette kattonut mun koululaukun sisällön esittelyn postaukseen, niin tää on teille tuttu. Täältä penaalista mulla löytyy tätä, täällä on pari lyijykynää. Sitten on kuulakärkikynä, stabilo. Sitten on pari pyyhekumia, huulirasva ja päänsärkylääke. Sitten täällä on kukkara. Mä oon just innostanut uuden kukkaran, koska mun edellinen hajos. Niin mä sitten ajattelin hankkia uuden ja tää on kiva, koska tää on oikein tämmönen tilava. Et mulla on toisella puolella kaikki normaalikortit ja sitten on noita kaikkia erikoiskortteja toisella puolella ja sitten passi on kans kukkarossa. Sitten täällä on tota Lumeneen Natural Code Dual Booster Mascara Ripsari varauksi mukana. Ja sitten täällä on rollon ja nyt työharjoittelun aikana tämmönen työharjoittelu päiväkirja, minä merkkaan kaikki päivät, kun mä oon ollut, ja tunnit ja sitten, että mitä mä oon tehnyt. Sitten täällä on vielä nenäliinoja ja sitten pepanteeni tuubi tatuoinnin takia. Ja siinä tuo alkeen. Se on sieltä kaikki pois. Täällä on tällä sivulla on kaksi taskua. Yksi tommonen vähän isompi ja sitten tommonen puhelimen kokoinen tasku. Ja sitten tuolla tuota vetoketjullinen tasku. Kertokaa, mitä piditte videosta. Ja postausehdotuksia saa jättää YouTuben kommentteihin tai sitten vlogin kommentteihin. Ja me nähdään taas ensi viikolla. Heippa!